Thank you.
meio, sabe? Samoin Kostara, 3 kohdia Sapaumi!
홈을 맞추기 전이다.
Thank you.
その名も Thank you.
Virkka tässä itse Martta Perttu, ensimmäinen hyvinvoisarkirjan edes joukko on virkeä.
Voy a pasar a seguir con el móvil.
Thank you.
Tätä vaihtaa meille Kokinasen palkinnon Vincent. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kun mielestys avautuu osalle käsittämätään työpaikalla nopeasti. Rilleen järjestää ammattista koulutusta Pohjois-Karjassa. Tarjolla on 530 erilaista perus-, ammatti- ja erikoisammattitutkintoa. Tarjolla on lisäksi ammatillista täydennyskoulutusta työelämälle sekä vapaan sivistettyä koulutuksen. Yeah.
Kuhtanen ja Kolmen. Gracias.
Thank you.
tähän. Tuomari, tuomari, tuomari. Kysymys Matias Ojalan turvallisuus. Tästä ei jatke vaan Ojalan kolmasen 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 joukkueen kolmasen siirto.
Eikä tämä kyllä sitten aloilla näyttävää 10 pisteen Euroopassa 76-66. Ottelisen näkökarjalla on Norja Koulu. Valitse sinulle sopiminen opiskeluvaihtoehto ja tule osaksi Norja Ammattikorkeakoulun osaavaa maailmaa. Ja sitten aletaan heittämään Aulia Kasarilolle. Neljä heittoa, kaksi sisään ja aletaan heittää Miina Bossi. Tänään heittämässä Lasse Kironen. Ja sieltä lähtee Lassen ensimmäinen eturauta kohtahtaa. Tone heittoon. Ja sehän menee sisälle. Kaksi jäljellä vain sisällä Aulia Kasarilolle. Eturauta kohtaa sekin, niin se pitää jatkemaan tänne. Ja neljäs vielä, ja se menee valitettavasti ohi. Kiitoksia paljon Lasse. Tästä ei ole vaikuttaa Mikko Katajan Lakseliin. Audit myy Alko Laakkonen. Ja äsken siinä kylmillä nähtiin Arja Myösiltä kaikkien arvoinen. Katajapaikassa on kolme kymppiminuutinen Arja Myösiltä. Nimittäin Miesä laittoi 16 pistettä sisään edellisellä kylmillä.
Thank you.
Siinä ei paljon 10 maan rinnalla. Kolmasenkin luokkaan ensimmäinen joukko on virhe. Thank you.
Thank you.
Onhan se, jolla on kaivattu. Thank you.